Okei. Moro YouTube, tässä Anakontsa näyttää miten ladataan Camtasia, joka ei tietenkään ole niin hankala ladata eikä käyttöön. Elikkä suljetaan tuotosta. Yksinkertaisesti kirjoitatte Googleen download Camtasia. Noin. Sitten otatte heti tän ensimmäisen tästä. Mitäs mun saada? Juu, noin. Päätte siitä. Joo. Ja sitten kirjoitatte teidän e-mailinne tähän kohtaan. Mutta tosiaan itsellä on tää 30 Daysin triali. Ei oo köykäinen, ei tää nyt niin hyvä, ei tää nyt niin tärkeä mulle oo. Mulla on triali, joka on 30 daysia, eli päivää. Kirjoitatte tähän e-mailinne ja painatte download for Windows tai download Macille. Otat sen Macille ja sitten se toimii XP:llä, Vistalla ja 7. Windows 7. Ja tietenkin Macille. Juu, ja kirjoitatte siihen e-mailin, lataat sen tuosta ja teet sen silleen. Tää oli tämmönen pieni video. Ja tosiaan, jos joku ihmettelee mikä Camtasia on, niin se on kuvausväline ja sekä että tuo videoiden muokkausväline. Se on ihan hyvä, mutta tässä on minun videoni, joten ensi kerralla jatkuu. Moro!